Moikka täältä Väiski TV:stä. Moi munkin puolesta. Aiotko muuten mennä virpomaan sunnuntaina? Joo, mä aion mennä mun noita ja mörkökamujen kanssa. Okei, mennäänpäs katsomaan aikooko väiskiläiset mennä virpomaan. Aiotteko mennä virpomaan? Ehkä. En. Mikset? En mä jaksa. Aiotko mennä virpomaan? Totta kai. Miksi hammuksi aiot pukeutua? Noidaksi. Aiotko mennä virpomaan? Aiotan. Joo. Joo. Mihin pukuitin aiotte pukeutua? Munamies! Munamies! Munamies. Meneekö virpoa? En. Käykö siellä paljon virpoja? No ei meillä nyt niin hirveän paljon. Aiotko sä mennä virpoa? En mä mene. Onko sulla sisaria? On. Yksi. Aiotko sä mennä virpomaan? Kyllä mä uskon. Mitä sä annat virpojille? En mitään. Käykö siellä paljon virpojia? Ei. Mitä te annatte niille, jos käy? Karkkii. Aiotteko te käydä virpomassa? Joo. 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 Miksi te aiotte pukeutua? Pääsiäispupuksi. Pääsiäiskissaksi. Pääsiäiskissaksi. Aiotko te mennä virpomaan pääsiäisenä? Joo, varmaan. Joo. Miksi te aiotte pukeutua? En mä tiedä. En mä tiedä. Aiotteko te mennä virpoon? Ei. En mä tiedä, joo. Miksi aiot pukeutua? En mä tiedä. Aiotko sä mennä virpomaan pääsiäisenä? No ilman muuta. Tapana on tosiaan ollut. Aina ollut virpomassa. Miksi sä aiot pukeutua? Semmos ihan järkyttävän suureksi pääsiäispupuksi. Se on tosi kiva. Mettekö te virpomaan? Joo. Joo. Miksi te pukeudutte? Ehkä kissaks. Halloween. Onpas siellä paljon tulevia noitia. Niinpä. Onkohan noidilla hyvät virpomissäät sunnuntaina? Toivottavasti. Mennään katsomaan. Moi, mä oon Eelis Säästä. Tänään lämpö on 5-1 astetta ja voi myös sataa. Huomenna on vähän kylmempi, mutta sataa kuitenkin. Sunnuntaina ei enää sada, eli todella hyvä sää lentää luudalla ja mennä virpomaan. Nähdään Kööpelivuorella. Harmi, että viikonloppuna on melko sateista, mutta onneksi sunnuntaina on melko hyvä sää. Jep, tykkääksä appelsiineista? Joo, kai. Kuinni? No nyt on appelsiinimehumaisen vaikea Einstein. Eipä hei kaikki. Appelsiinissa on tietty määrä lohkoja. Sen voi jakaa tasapuolisesti kavereiden kesken 5 osaan ja jokainen saa 3 lohkoa. On myös mahdollista piilotua vaatekaappiin ja ahmia nopeasti koko appelsiini yksin. Montako lohkoa siinä tapauksessa saa? Siinä on pähkinän purtavaksi kaikki. Seuraavana ohjelmassa Papin hiihtokoulu. Katsotaan miten äijät pärjää. Mut hei, se oli Väiski TV tältä erää. Moikka!
Tiedätkö appelsiineista? Joo kai, kuin niin. No nyt on appelsiinmehu maisen vaikea Einstein. En mä vaan tajua tätä. Mitä? Mut hei, se oli Väiski TV tältä erää. Moikka! Moi, mä oon Säästä. Tänään lämpö on 5-5. On myös mahdollista piiloutua vaatekaappiin ja ahmia koko appelsiini yksin. Kuinka monta lohta on? Ei. Oliko tämmönen Aloita uudestaan. En. Miks et? En mä jaksa. Mitä sä annat virpojille? En mitä. Joo. Miksi aiot pukeutua? Sori. En mä tiedä. Ottakaa uusiksi. Mäkin haluan.